Joo, äsken sain tuossa Niina kakkoselle, että mitä olet tehnyt kesällä 2012. Niin se, kyllä sä olet haasteen siellä jo, että minäkin täällä juon koffia täällä studiossa ja kuuntelen itse aikaa ja niin se aikaa muutos on paras. On muuta. Perkele hyvä. Jos kuuntelette sen. Näin se menee. Todellakin se on suora ja minä siinä sen doukkasen itse ja niin poispäin. Kuulen se kevin kulttuurio ja www.tokkaradio.com ja niin poispäin. Joo. Mä todellakin toukka ja se aika jotain siellä ja minä kuuntelen Tokkaradiota ja minä pidän vielä tänään Toukkaradiota www.toukkaradio.com. Se aika ei sun ottaa mikkiä pois päätä näköjään, mutta ei tullut haittaa mitään, kyllä se kuuluu tänne. Voiko tää hiljainen kappale muuten vaan? Barbie koe. Barbit kuuluu siellä YouTubestakin. Otetaan näkin toukka. Ja se aika silloin meidän seurassanne. Se aika meidän seurassanne ja se joku toinen viikonloppu meidän syyskyy verta keuhkoista, mutta et tans haittaa mitään. Tää kuvattu webikameralla. Minun puhelin tänne latauksessa. Kamera on latauksessa. Älä laula se Barbiecore, älä laula, älä please laula sitten. Älä laula sitten Barbiecore. Voi helvetti. Joo. Ei. Mutta näihin kuviin en tunne meitä, täällä tähän.